Yhtenä kodin turvallisuuteen vaikuttavina tekijöinä on kodin paloturvallisuus ja kodin palovarottimet. Ja nykyään vielä aika monessa taloudessa on palovarottimia, mitkä todellakin on pakollisia, mutta ne on vielä semmoisia, että ne on paristokäyttöisiä. Ja se pitää muistaa palovarottimissa, että silloin kun ne on paristokäyttöisiä, niin ne paristot pitää sinne vaihtaa vuoden välein. Ja se olisi hyvä aina kuukauden välein kokeilla, että se palovarotin varmasti toimii. Tänne meidän esimerkkikohteeseen on asetettu tämmöinen verkkovirralla toimiva älypalovarotin, ja se mikä tästä palovarottimesta tekee älyllisen, niin tällä saadaan ehkäistyä suurin osa sähkötulipaloista. Eli tässä on semmoinen toiminto, että jos vaikka kahvinkeitin tai hella menee vahingossa päälle ja ruoka rupeaa siinä käryymään, niin ennen kuin se ruoka tai joku esine, mikä siinä lieden päällä on, niin syttyy palamaan, niin siitähän syntyy tietenkin savua. Ja silloin kun tämä palovarotin haistaa sen savun, niin silloin tämä palovarotin antaa tältä piuhaa pitkin signaalin tonne vikavirtakytkimelle, mikä sitten katkaisee kaikista pistorasioista virran. Tämän asennushan on semmoinen, että silloin kun tämmöinen laitos asennetaan, niin silloin sähkömiehen kanssa käytetään vähän järkeä siinä, että miten se asennetaan ja miten ihmiset haluaa, että se asennetaan. Tällähän saadaan katkaistua vaikka koko talosta sähköt, mutta yleensä tämä asennetaan sille, että valaistus jätetään, jolloin nähdään me poistua talosta, jos tulipalo syttyy, tai muuten, että pistorasiat pelkästään katkaistaan tällä laitteella. Käytännössähän tämä älypalovarotin toimii sillä tavoin, että jos ajatellaan, että tuo televisio on nyt syttymässä tulee ja sieltä rupeaa pikkuhiljaa nousemaan sitä savua ja tämä älypalovarotin haistaa sen savun, niin se sammuttaa kaikista pistorasioista tältä huoneesta virran ja silloin se televisio ei pääse syttymään. Äsken kun me palohälyttimen testinappulaa tuolla painettiin, niin nyt nähdään, että täällä on vikavirtasuojakytkin lauennut, ja se, että oletetaan, että nyt sieltä on poistettu se viallinen laite sieltä töpselistä, niin sen jälkeen normaali sähköt saadaan palautua sille, että painetaan taas tämä vikavirtakytkin tonne ylös, ja vikavirtakytkimiehän pitää kanssa kokeilla silloin tällöin, että ne toimii oikein, niin nyt saadaan periaatteessa 2 kärpästä yhdellä iskulla, että kun painetaan tai kokeillaan palohälytintä, niin samalla kokeillaan myös vikavirtakytkimet, ja ympäristöministeriö esittää, että kaikkiin uudiskohteisiin, myös kerros- ja rivitaloihin tulisi tämmöiset verkkovirralla varustetut palovarottimet pakollisiksi ensi vuoden aikana, mutta myöskin ensi vuoden aikana vikavirtasuojaus lisääntyy huomattavasti. Ja tietenkin tämän laitteiston pystyy asentamaan samalla lailla kuin uudiskohteisiin, niin myöskin vanhoihin taloihin ja remonttikohteisiin, että silloin ei tarvitse hommaa mitään muuta kuin tämän palovarottimen, ja sitten sähkömies käy laittaa vikavirtasuojakytkimen tänne sähköpääkeskukseen, ja sitten sähkömies ottaa tälle palovarottimelle lähimmältä pistorasialta, tai jos vaikka katossa on jakorasia, mistä jaetaan pistorasioille virrat, niin sieltä otetaan sitten haarotus tälle verkkovirralla toimivalle palovarottimelle myöskin sähkö, ja sitä piuhaa pitkin myöskin ohjataan sitten täällä sähköpääkeskuksessa olevaa vikavirtasuojakytkintä. Ja vaikka nyt kyseessä on verkkovirralla toimiva palovarotin, niin tietenkin tämä on myös paristo varmennettu, eli silloin jos talossa on sähkökatkos ja sinne laitetaan kynttilöitä palamaan ja ne sytyttää sitten tulipalon tai joku muu sytyttää sillä aikaa tulipalon, niin täällä on myös se patteri, mikä sitten antaa tälle palovarottimelle virta, ja se hälyttää ihan samalla lailla kuin normaali palovarotin, mutta se, että se paristo, mikä täällä on sisällä, niin tätä mallistoa on saatavilla 5 vuoden paristolla ja 10 vuoden paristolla, eli sitä paristoa ei tosiaankaan sinne joka vuosi joudu vaihtamaan. Mutta jos ajatellaan pikkasen tämän älypalovarottimen kustannushintaa, jos sitten ajatellaan, että on uudiskohteesta kyse tai remonttikohteesta kyse, niin tämän palovarottimen osuus sitä remontin kokonaishinnasta on jotain promille luokkaa, eli mistään kovin isoista euromääristä ei puhuta silloin, kun kyseessä on kuitenkin oma turvallisuus.